Ei kai paista. Nyt sä jäit kiinni. Haistaan soijan. Vaikka ei ole edes... Siis me ollaan täällä Tampereella nyt ja tää on tämmönen vähän kakkanen keli. Mutta muuten menee kyllä ihan hyvin. Joo. Joel tossa syö vähän leipää. Ihan vähän. Silleen jos se piti vähän säästää budjetissa, niin... Ai niin, kuuleeks tää ees? Joo. Siis Joelin piti säästää budjetissa, niin sille ei ole sen takia kurkkua tuolla välissä, mutta voita löytyy niin kuin näkyy ja juustokin on melkein tonne perille päässyt. Kinkusta Joel tykkää niin paljon, että se imas ne jo. Eikä vittua oo juotavaa. Niin, se ajatteli, että se juo lätäköstä, mutta ne on jo kaikki kuivunut niin kuin näkyy. Ihan kuivaa on. Tuolla ton auton konepelliltä, sieltä vois saada, mutta joo, Joel menee nyt juomaan. Mulla on pipa viinassa. Ihan vittu hyvä. Tuo on kokiksen kanssa, ei kokista. Joo, kokis puuttuu nyt. Kun mä johdin sen jo. Niin. Joelilla oli 2 leipää, siis 2. Mutta ei täytettä. Ei vittu. Se on ambulanssi. Eihän oo. On vittu tommonen tieliikenne on. Hupsis! Hupsista! Se on vahinko, tuo menee hummeri! Se on pinkki, limusiinimalli! Mä en halua leipää, mulla on kotona ruokaa. Se pussy. Mä käytiin Joelin kanssa Evinissä vähän kebabilla. Ai vittu hyvä. Mutta mä söin pizzan. No se on mitä? En mäkään. Auto lähtee. Auto lähtee. Meillä mulla joku temppu. Naamas muuttu punaiseksi, tää lamppu osoittaa jo.